Niin, sä oot, kun sä nyt puhut valmentajana ja mentorina ylipäätänsä, niin kyllä nyt mua ja katsojia kaikkia kiinnostaisi niin kuin se sun tarina, miten sä oot päätynyt sinne rooliin käytännössä. No, se on lähtenyt oman kipuilun kautta ja vahingossa. Missään vaiheessa musta ei pitänyt tulla varsinkaan valmentajaa tai mitään kouluttajaa. Mutta se lähti siitä, että mä oon perustanut ensimmäisen firman 2003, eli yli 20 vuotta sitten. Ja mä olen 18-vuotias nuori sinisilmäinen, nälkäinen kaveri ja ajattelin, että haluan vapauttaa ja nähdä maailmaa ja tehdä jotain, millä on merkitystä. Ja sitten se ainut ajatus oli se, että mun on pakko olla yrittäjä. Mikä ei tietysti ole totta, mutta silloin se mun ajatus oli tämmöinen, pakko olla yrittäjä. Sitten perustettiin ensimmäinen business Savonlinnaan ja käytiin tuomaan luontaistuotteita Suomeen. Ja se lähti siitä, ja sitten ensimmäinen haaste oli se, että mun piti kyetä puhumaan julkisesti, eli pitsaamaan tuotteita. Ja mä en ollut siinä niin kuin erityisen hyvä, ja sitten mä läksin etsimään valmentajia Suomesta, jotka olisivat voinut opettaa tätä. Ja sitten monen mutkan kautta, kun ei Suomessa semmoisia valmentajia löytynyt, niin mä löysin coachit ja valmentajat Jenkeistä, jotka kävi opettamaan julkisen puhumisen taitoja, pitsaamista ja myyntitaitoja, myynnin psykologiaa. Sitten mä opettelin niitä ja jatkoin sitä omaa pientä liiketoimintaani ja yhtäkkiä alkoi tulla pyyntöjä yrityksiltä ja yrittäjiltä, että voisitko tulla niin kuin konsultoimaan. Se oli se sana, mitä ne käyttivät, konsultoimaan tätä meidän porukkaa tuohon niin kuin pitsaamiseen ja puhumiseen liittyen. Ja sitten kun mä olin niin pers auki, niin mä ajattelin, että tämä on helppoa rahaa. Ja mä muistan mun ensimmäisen konsulttikeikan. Mä voin kertoa siitä myöhemmin, mutta se oli niin kuin melkoinen. Ja sitten tämä taas herätti mussa semmoisen jonkun mielenkiinnon, että mitäs muuta täällä pinnan alla on. Ja mua kävi kiinnostamaan tosi paljon, niin kuin, että miten ihminen toimii, miten tavoitteita asetetaan, miten pelot ehkäisee meitä, mikä on alitajunta, voiko sitä ohjelmoida jotenkin, kun oli kuullut tämmöisiä, että alitajunta vaikuttaa sun elämään, niin mitä se on, voiko se ohjelmoida, tai voiko sitä ohjelmoida. Ja sitten kävin opiskelemaan aihetta tosi paljon ja sitten loppujen lopuksi päädyin tämmöisen jenkkivalmentajan oppilaaksi kuin Bob Proctor. Ja Bob kuoli pari vuotta sitten, mutta hän oli mun mentorina ja siitä aukesi niin uskomaton uusi maailma. Ja jo siihen aikaan Proctori oli 40 vuotta opiskellut pelkästään, että miten sä ohjelmoit uusiksi sun alitajunnan. Ja sitten se oli jotenkin niin järisyttävän voimakasta, ja kun mä hyödyin sitä kaikkea sen niin kuin omaan tekemiseen. Ja sitten jälleen kerran jossain vaiheessa kävi näin, että yrittäjät alkoivat ottamaan yhteyttä, että hei, teet sä coachauksia, teet sä mentorointia? Mä aloin, että no, voin mä tehdä. Ja se lähti niin kuin tämmöisestä, ja nyt sitten nykypäivänä niin asiakkaana on paljon huippujohtajia ja yrittäjiä ja auton firmoja skaalaamaan myyntiä ja rakentamaan myynnin prosesseja ja sitten mentoroidaan paljon nimenomaan johtajia ja yrittäjiä. Eli vastaus kysymykseen kaikki lähti vahingossa. Niin. No, mitä sitten samalla lailla sit käytännössä, koska sä oot nyt päässyt pitkälle tässä, niin mitä on, ja ehkä tietyllä tavalla eri lailla ajattelet, miten nyt niitä myyjiä tai yrittäjiä niin saadaan onnistumaan, niin mitä siellä on semmoisia jotain sun omiin niin kokemuksia tai haasteita, mitkä niin on vienyt koko ajan sua sinne eteenpäin. Ja sä oot lopulta päässyt sinne Proctorin oppeihin ja muuta, mutta tavallaan jotain semmoisia haasteita tai asioita, mitkä on loksahellut ja sä oot vähän vahingossa mennyt vaan vielä pidemmälle, missä kohtassa nyt ette ole. Niin tarkoitatko siis mua henkilökohtaisesti mun tekemisessä vai mitä me tehdään firmojen kanssa? Tarkoitan henkilökohtaisesti sua tekemisissä. No kaikkihan on muuttunut. Et jos mä niin kuin mietin että niitä lähtökohtia 18-vuotiaana, niin kyllähän lähtökohdat oli ne, että tämä tulee epäonnistumaan ihan pommin varmasti. Et ei ollut
ensinnäkään sitä tietotaitoa myyntiin tai ylipäätään yrittäjyyteen, ja ne kaikki taidot piti hankkia. Mutta sitten myös se mentaalipuoli, niin kyllä se oli aika sekasi. Eli mä olin nälkäinen ja mulla oli kyllä paljon tavoitteita ja mä olin valmis tekemään paljon niin kuin töitä, mutta sitten kun onnistumisessa on aina kaksi puolta ja toinen puoli on just se, että olisi hyvä olla inspiraatio ja tavoitteita ja päämääriä ja ripaus intohimoa ei tee pahitteeksi. Niin mulla oli niin kuin tuo puoli tavallaan aika hyvin hanskassa, mutta sitten mä en edes tiennyt, että on olemassa joku toinen puoli. Ja se toinen puoli on se, että mitä tapahtuu meidän sisällä, millainen meidän sisäinen maailma. Ja mä kutsun niitä sabotaattoreiksi, eli meillä kaikilla on tämmöisiä sabotaattoreita meidän mielessä, ja ne sabotaattorit monesti näyttäytyy näin, että mä tiedän mitä mä haluan, mä tiedän mihin mä oon menossa, mutta joku mun sisällä ehkäisee tätä tekemistä. Että mä en vaan niin kun saa tehtyä niitä asioita. Tai sitten me sabotoidaan itse omaa liiketoimintaamme semmoisilla asioilla, mitä me ei itse oikein ymmärretä, että ne on niin syvällä pinnan alla. Ja nämä oli ne asiat, mitkä mun elämää toi ne tavallaan todelliset muutokset. Ja nyt kun niin kuin asiakkaiden kanssa näitä jumpataan paljon, niin joskus se on se, että meidän pitää käydä enemmän sitä inspiraatiopuolta läpi, niitä tavoitteita, mitä täällä on, mihin me ollaan menossa, rakentaa ne suuntaviivat, miettiä se visio. Ja joskus se on taas sitä, että no, tämä puoli on niin kuin aika kunnossa, mutta täällä sisäisessä maailmassa on jotain, mihin meidän olisi hyvä sukeltaa syvemmälle. No, miten ne nyt niin kuin sitten, sä puhut näistä sabotaattoreista, niin miten ne, ää, mitä ne vähän niin kuin on ja miten ne ilmentyy nyt siellä sun asiakkaissa, niiden yrittäjien ja myyjien niin kuin arjessa ja mielessä? No tietysti asiakassuhteet on, niin kuin, niitä mä en vuoda eteenpäin, voin puhua yleisesti, mutta voin antaa vaikka esimerkin itsestäni. Niin mä löysin jossain kohtaa niin kuin uraani itsestäni tämmöisen jutun, että mähän sabotoin mun oman liiketoiminnan. Ja se näyttäytyi niin, että silloin kun meni hyvin, eli kauppa on käynyt ja business on kasvanut ja kaikki on niin kuin hyvin, niin mä menetin aina semmoisen nälän tunteen ja semmoisen palon. Motivaatio hävisi, fiilis hävisi ja se mitä tuli tilalle oli viivyttelijä. Eli mun sisältä nousi semmoinen viivyttelijä, että no ei nyt jaksa tehdä näitä juttuja tällä viikolla, että katellaan ja mä en ollut tehokas ja sitten kävin kyseenalaistamaan, että niin onko mulla edes oikeita tavoitteita vai mikä tässä on, miksi tämä ei resonoi ja sitten mietin, että pitäisikö mun asettaa erilaisia tavoitteita, mutta silti ei niin kuin, jotenkin vaan lähtenyt. No tämähän aiheuttaa sen, että kun sä viivyttelet ja sun pitäisi johtaa sitä firmaa tai omaa toimintaa, jos siellä on viivyttelijä, niin ennemmin tai myöhemmin bisnes lähtee laskuun tai myynnit lähtee laskuun. Ja näin kävi myös mulla. Ja tämä kaava kesti varmaan 10 vuotta, ellei pidempääkin. Ja sitten kun mä olin viivytellyt, eli sabotoinut omaa bisnestäni, niin yhtäkkiä bisnes lähtee laskuun ja sitten sä oot selkä seinää vasten. Järkyttävä pelko tulee päälle, että oho, nyt loppuu rahat, bisnes kyykkää, sitten tulee ajatukset, kohta on konkurssi, jos tämä jatkuu. Ja sitten kun mä olin selkä seinään vasten, niin sieltä mä sain jonkun erikoisen voiman, vähän semmoisen kiukun kautta, että nyt hitto mennään, nyt saakeli käydään tekemään. Ja törkeällä energialla aina saatiin taas niin kuin hommat ylöspäin. Taas lähtee myynti, kunnes ollaan taas, että kaikki on hyviä ja tämähän on mukavaa tämä elämä. Taas tulee viivyttelijä ja takaisin tänne. No mistä on kysymys? Mun kohdalla kysymys oli siitä, että mun lapsuuden ympäristö oli sellainen, että siellä oli paljon, niin kun, isän kanssa oli vaikea suhde. Ja mun isä on kuollut muutama vuosi sitten ja me ollaan se keskustelu käyty ja kaikki anteeksi annettu ja mulla on pelkkää kiitollisuutta häntä kohtaan. Mutta isän kanssa suhde oli semmoinen, että lapsuudessa oli paljon tavallaan tämmöistä pelkoa ja stressiä. Ja siitä pelosta ja stressistä oli tullut mulle tämmöinen tunnekoti, eli se oli mulle normaalia. Mun on helppo toimia pelosta ja stressistä käsin. Mulla on todella korkea paineensietokyky ja mä pystyn toimimaan, kun on valtavasti painetta. Mutta jos ei ole painetta, niin mä olinkin ihan toimintakyvytön, koska se oli niin epänormaalia. Että mitäs nyt tehdään, kun ei olekaan pakko tehdä. Ja sit mä tavallaan ajoin itseni aina takaisin sinne, että pitää saada paine päälle, että olen tehokas. Aivan käsittämätön malli. Ja tää niin kuin, näin se vaan meni. Ja tämän kaltaisia sabotaattoreita ihmisillä on.
Ja mun päässä oli sitten kyllä monta muutakin tämmöistä sabotaattoria, mutta tässä nyt niin kuin yksi esimerkki. No niin, onko sitten onko sulla menemättä nyt detaileihin, niin onko sulla jotakin tämmöisiä asiakkuuksista kuitenkin, kun sä työskentelet paljon ihmisten kanssa, niin semmoisia yleisempiä sisäisiä esteitä. Vähän, että ihmiset saa tarttumaan pintaa välillä, että no mä tunnistan tuon itsestä kanssa. Niin tälle yleisesti, jos Joo. sanot. No itse asiassa tämä viivyttelijä on tosi yleinen. Että viivyttelijä nousee, niin kuin monella ihmisellä on semmoinen viivyttelijä, että se viivyttelijä nostaa jostain syystä päätänsä. Ja me käydään viivyttelemään asioita tai välttelemään asioita. Että se on jompikumpi, mutta sit niin kuin itse tekemisessä se näyttäytyy yleensä viivyttelynä. Ja monesti johtavassa asemassa tai hyvässä asemassa oleva ihminen, niille tulee myös huono omatunto siitä viivyttelijästä, mutta ne ei saa silti niin kuin oikein asioita tapahtumaan. Ja he esittävät tekevänsä töitä. Ja se näyttäytyy niin, että tässä on tosi kiire ja tosi paljon tehdään, mutta ne menee aivan puolitehoille ja ne tietää sen itse, että se on vaan semmoista feikkaamista, että tässä nyt tehdään tosi, tosi kovaa asioita. Ja silloin se on viivyttelijä. Ja jollakin se viivyttelijä näyttäytyy niin, että se nostaa päätänsä silloin, kun on tosi kova stressi, ei kykene toimimaan ollenkaan, eli päinvastainen kuin mulla. Jollakin se on taas toisinpäin, että sitten kun menee asiat hyvin, niin ei pysty tekemään. Ja jollakin on vaan sitten semmoinen viivyttelijä, että ne ei saa siitä oikein kiinni, että he sanottavat sen näin, että mulla puuttuu motivaatio. Ja he kokevat jotenkin, että kun motivaatio laskee, niin viivyttelijä tulee tilalle. Mutta yleensä se todellisuus siellä taustalla on se, että meillä on jonkunnäköinen sabotaattori meidän tavallaan mielessä, ja sillä nykyhetkellä ei ole mitään tekemistä sen tunteen kanssa, vaan se triggeröi jonkun tunteen, mikä on syntynyt aikoja sitten. Mutta jos me ei löydetä sitä tavallaan, että mikä täällä on se triggeri, niin meidän on tosi vaikea pysäyttää se viivyttely. No, tää nyt aletaan niinku tulla kiinnostavalle siinä mielessä, että tässäkin on jonkinlainen semmoinen niinku tietoisuuden taso, että missä, että jos sä et ole näistä niinku ennen esimerkiksi kuullut, ja sä et hakkaat päätä seinään ja joku ei tapahdu, niin miten niinku ihminen voi tietää tai tunnistaa, että hetkinen, täällä on joku tämmöinen vanha tunne tai tapa, mikä on taustalla, ja ehkä mä voisin tarvita tähän jeesiä. Että onko siihen mitään työkaluja tai niinku hyviä asioita miettiä, että jos jatkuvasti teet näin, niin ootko ikinä miettinyt tai mitään Mm. tällaista. No tämmöinen sanontahan on olemassa, että kun on tahtoa, niin keinot löytyy kyllä. Ja ihminen on siitä outo olio, että ihminen toimii yleensä joko kivusta käsin, eli sattuu niin paljon, että nyt tarvitsen muutoksen, tai siitä hyvän olon tunteesta, että mä haluan niin paljon jotain, joka tuottaa mulle jonkun niin vahvan hyvän olon tunteen, että mä haluan muutoksen. Ja jompi kumpi me tarvitaan, että me lähdetään hakemaan ratkaisuja. Mulla se oli aikoinaan se kipu, että mä en nyt pärjää ja mua niin kuin ärsyttää tää niin paljon, mulla on vaikea olla jotenkin itteni kanssa ja business ei mene eteenpäin. Ja mä läksin hakemaan sitä tietoa ja sitten hillittömän niin kuin rabbit hole ja lenkin kautta, niin sitten yhtäkkiä löytyi semmoinen maailma kuin, okei, miten alitajunta toimii, miten meidät on ohjelmoitu, mitä sieltä löytyy. Mutta sanoisin, että jos on tahtoa, keinot löytyvät kyllä, mutta se vaatii suurimmalle osalle ihmisistä valtavan kivun tai sitten niin kuin semmoinen valtava palo saavuttaa jotakin. Ja silloin me lähdetään hakemaan sitä reittiä. Ja melkein jokainen, kun ne sitä reittiä lähtee hakemaan, niin ne päätyvät samankaltaiseen lopputulokseen. Mun mielessä on jotakin, mikä sabotoi mua. Ja sitten osa päätyy osalle. Se ratkaisu on semmoinen, että se voi olla vaikka joku business coachi, joku lähtee ehkä jonkun terapian kautta niin kuin siihen maailmaan. Ja tavallaan niin kuin niitä vaihtoehtoja on paljon, mitä kautta sinne voidaan lähteä sukeltamaan, mutta mut sieltä ne todelliset muutokset tulee, että jos me tunnistetaan se ohjelma, mikä meidän päässä on, niin me aletaan tunnistamaan meidän uskomuksia, niitä sabotaattoreita, niin sitten alkaa jonkinnäköinen muutos. No, miten sitten sanotaan, että jollakin ei nyt ole ehkä kumpikin, kipu ei ole liian paha vielä ja muutoskin niin kuin
haluttaisiin, mutta se ei ole nyt niin iso se niin kuin visio, niin voiko sitten varmasti niissä tapauksissa mentori tai coachi voi niin kuin ehdottomasti olla avuksi, mutta jos sä oot siinä keskitiessä, niin voiko silloin siltikin hyvä mentori tai coachi niin kuin auttaa sua pääsee sinne sun tavoitteisiin? Totta hitossa, ja hyvä mentori tai coach nostaa joko sen halun nautintoa tai nostaa kivun esille, koska se on se, mikä aiheuttaa sen muutoksen. Eli sitten me voidaan hakea joku, joka vie meidät jompaan kumpaan, jota kautta me haluamme sitä muutosta. No kuinka tärkeäksi sä näkisit, että yrittäjät tai johtajat, että niillä olisi valmentaja tai mentori, niin kuin ehkä sanotaan, että jos ne haluaa oikeasti onnistua, niin onko se lähtökohtaisesti monet, jotka on onnistunut, niin siellä taustalla on myös niillä jotain apukäsiä siihen tekemiseen, että kuinka ison merkityksen ja miksi jonkun kannattaisi lähteä hakemaan sit mentoria tai valmentajaa. No, jokainen ymmärtää sen, että jos mä haluan olla huippu-urheilija, niin mulla on valmentaja. Se on niin kuin aivan itsestään selvää, että mulla on valmentajia ja mulla on treeniohjelma ja mulla on selkeää, miten mä tuonne huipuksi pääsen. Ja jostain syystä Suomessa tämä kulttuuri, mä huomaan, että se on just nyt niin kuin muuttumassa, mutta Jenkeissä tämä on aika, ja niin kuin maailmalla niin aika itsestään selvää, että hei, mulla olisi hyvä olla myös niin kuin coacheja, mentorointa myyntiin liittyen, bisnekseen liittyen, itsensä johtamiseen liittyen, miten mä rakennan tämän mun juttua. Että sehän on niin kuin tavallaan täysin itsestään selvää. Että jos meillä on huippu-urheilussa mentoreita, mutta jos me halutaan olla huippuja siinä tekemisessä, mitä me tehdään, niin eikö nyt ole ihan sama juttu, että no ehkä vois hakea vähän coachausta tai mentorointia tähän juttuun. Kyllä. Kyllä, joo, toi on mun mielestä hyvä esimerkki toi, että silloin, jos sä oot jo paras jossakin huippu-urheilija, niin silloin nekin vielä tarvii valmentajia. Ne on tarvinnut sen takia, että ne pääsee sinne huipulle, että haluatko itse päästä huipulle. Joo. Uh, mutta hypätään, jos hetken puhuttaisiin myös nyt tuosta myynnistä. Ja no, ensinnäkin voisit sä ehkä vähän se avata, sulla on myös myyntikokemusta nimenomaan tuossa valmennuksen perspektiivistä, niin kerro vähän niin kuin, millä tavalla sä autat ylipäätänsä esimerkiksi yrityksiä. Ja no ehkä omasta taustasta sen verran, että mä oon enemmän vähempi ollut myynnin ja markkinoinnin kanssa tekemässä 20 vuotta. Et luonnollisesti jokaisessa yritystoiminnassa, minkä se starttaa, niin se myynti on siinä ytimessä. Mutta tuotteita, artikkeleita, palveluita, mitä mä oon myynyt, niin me ollaan viety esimerkiksi Suomessa ensimmäisenä työvaatemyynti nettiin. Meillä on ollut messubisnes, me ollaan myyty messuilla artikkeleita. Ja me ollaan tehty aika iso hyvinvointi- ja terveysbisnes. Sitten on totta kai niin kuin valmennukseen liittyvää myyntiä ja kaikkea tämmöistä. Mutta mä oon nähnyt myyntiä hyvin monesta eri suunnasta. Ja ne lainalaisuudet on aina samat, riippumatta artikkelista, tuotteesta tai palvelusta. Niin ne lainalaisuudet siellä myynnin taustalla on ihan samat, eli myynnin psykologia. Ja myynnin psykologiassa ei ole mitään ihmeellistä, se on ihan normaalia psykologiaa, siinä on vaan kulmana nyt se myynti. Ja se muutoksen, minkä mä haluan viedä tähän myynnin maailmaan, on se, että me ei opetellakaan enää myyntitemppuja, vaan me tuodaan semmoista inhimillisyyttä ja syvyyttä siihen myyntiin. Ja tarkoitan tällä sitä, että aika useasti myynti koetaan ja myös firmat hakevat, kun he haluavat kehittää myyntiä, niin he hakevat myynnin tekniikkaa. Ja nyt rumasti sanottuna myyntitemppuja. Ja monta kertaa vaikka myynnin valmennus saattaa olla, ja tämä on tosi tärkeää, mä en sitä sano, niin saattaa olla vaikka semmoinen, että käydään valmentamaan myyntiä ja aloitetaan vaikka numeroista, mittareista, tavoitteista, että mitä me lähdetään hakemaan. Sitten kun mennään yksilömyyntiin, niin opetetaan myynnin tekniikkaa, että okei, miten sä kohtaat asiakkaan, miten sä teet tarvekartoitusta, miten sä pitsaat sen tuotteen ja palvelun, miten sä haet kloussauksen, millaisia kloussauskysymyksiä, vaihtoehtokloussauksia, eli vähän tämmöisiä temppuja. Sitten miten me tehdään ehkä follow-upia siihen perään. Ja
nämä on tärkeitä taitoja, mutta jos me mietitään, että mikä erottaa huippumyyjän keskiverrosta myyjästä, mun väittämä on se, että huippumyyjällä on kyky luoda yhteys siihen asiakkaaseen. Ja se on se juttu, aito yhteys ihmisten välillä. Ja tätä me tehdään tosi paljon, että kun me valmennetaan myyjiä, niin meillä on tämmöinen tutkimustietoon pohjautuva juttu, että myynnin taustalla on 7 lainalaisuutta. Ja ne on niitä myynnin tekniikoita, että mitkä asiat olisi hyvä hallita. Mutta sitten se syvempi juttu on se, että miten me luomme yhteyden asiakkaaseen. Ja yhteyden luomisessa taas on 2 puolta. On se, että miten me kommunikoidaan, mitkä on ne kommunikoinnin säännöt, että asiakkaalle tulee semmoinen, niin kuin, tiedätkö olo, että vau, tämähän on hyvä tyyppi. Mutta sitten se toinen puoli on se, että mitä tapahtuu sen myyjän sisällä. Millainen on se sisäinen maailma, mitä mörköä sieltä nousee. Onko se aito, onko se rehellinen. Ja tästä muodostuu se huippumyynti. Että meidän pitää luoda yhteys asiakkaaseen ja sen jälkeen meidän pitää teknisesti osata niin kuin tehdä se myyntiprosessi oikein. Aivan niin, että tavallaan tässä tulee heti tämmöinen eri ulottuvuus siihen, että jos vaan mietitään sitä teknistä puolta, niin sitä voidaan opettaa ja siinnekin löytyy paljon matskua, mutta jos myyjänä sä et tee sitä toistakin puolta siinä, niin sä oot vähän niin kuin, tai se on se syvyys, niin, mitä sä nyt tässä tällä hetkellä nimenomaan tuot tähän niin kuin myyjänkin tietoisuuteen. Mutta Joo, no mä vaan antaa esimerkin. Eilen coachasin yhtä yrittäjää, kuka myy livenä tuotteita ja puukkaa itse palaverinsa. Ja hän soitti mulle ja sparrattiin puukkipuhelusta, miten hän tekee puukkauksen. Ja hänelläkin oli aika pitkä kokemus myynnistä, ja hänellä oli opetettu puukkaamista ja niitä taitoja nyt hän sitten käytti niin kuin vuosia myöhemmin. Ja mä pistin hänet niin kuin roolipelaamaan sitä mun kanssa. Et mä esitin nyt potentiaalista asiakasta, menin rooliin, niin hän soittaa mulle puukkipuhelua ja sitten me käytiin katsomaan, miten tämä menee. Ja se oli nimenomaan näin, että teknisesti hienosti rakennettu skripti, mutta ei yhtään aitoutta, ei minkäännäköistä yhteyttä siinä skriptissä. Ja tämä on se haaste. Ja sitten me jumpattiin sitä, ja se esimerkiksi ne muutokset, mitä me tehtiin, niin okei, me kirjoitettiin se skripti uudestaan tai opetin hänelle kaavan buukkaamiseen, mutta sen kaavan periaate siellä kaavan taustalla oli se, että kuinka luot yhteyden asiakkaaseen. Ja se, mitä hänen kanssaan esimerkiksi piti treenata tosi kovaa, oli se, että kuuntelemisen taito. Isolla osalla myyjistä, ja varsinkin ketkä työskentelee sit niin kuin etänä tai puhelimen kautta, niin ei ole kuuntelemisen taitoa, vaan kuunnellaan ajatuksella, että mitä minä vastaan seuraavaksi. Tässä on tämä myyntispiikki. Nyt mä kysyn tämän kysymyksen sen takia, että kerään tietoa, mutta en oikeasti kuuntele, en oikeasti ole läsnä, en ole oikeasti ihminen ihmiselle, vaan mietin päässäni samaan aikaan, kun hän minulle vastaa, että mitäs mä sanon seuraavaksi, mihin mä tämän vien. Ja jokainen ihminen aistii sen, että tämä tyyppi ei oikeasti ole läsnä, tämä ei oikeasti kuuntele. Ja se katkaisee yhteyden. Ja jos meillä ei ole yhteyttä, en mä halua tehdä sun kanssa kauppaa. Tai ehkä mä teen kaupan, jos mulla on selkeä tarve. Totta kai mä teen kaupan. Mutta silloin, että sä oot ollut huippumyyjä, vaan sä vaan satuit sun tuotteen kanssa oikeaan tarpeeseen, niin mä ostan sen nyt sulta, koska tarve niin kuin kohtas heti. joo, mitä sä koet, onko tämä niin kuin, no ehkä mä mietin tämmöisistä niin kuin virheistä, mitä jotkut myyjät tekee toistuvasti, niin onko siellä jotain muita kuin vaikka tämmöisen yhteyden, että ne ei saa luotua sitä yhteyttä, ne ei oikeasti kuuntele sitä asiakasta, niin onko siellä jotain muita tämmöisiä yleisiä virheitä, mitä myyjät niin kuin tekee? No kyllä se yhteyden rakentaminen, niin sitä ei oikein tehdä. Ja kun yhteyden rakentaminen ei ole myyntitemppu, vaan se on aitoutta. Se on niin kuin sääntö numero 1 yhteyden rakentamisessa on se, että ole aidosti kiinnostunut muista ihmisistä. Ja se ei onnistu myyntitempun kautta. Että no niin, nyt minä kuuntelen ja olen sinusta kiinnostunut, että minä saan tämän kaupan maaliin. Yhteys katkee heti. Vaan meidän pitää niin kuin ensinnäkin oppia olla läsnä ja niin kuin aidosti rakentaa se yhteys riippumatta, johtaako se kauppaa vai ei.
Ja tämä on helpompaa monesti ihmisille, jotka eivät ole vielä olleet myyntityössä, kun taas se, että ihmiset, jotka on ollut vaikka keskivertoja myyjiä ja myynnin maailmassa tosi kauan, niin yhtäkkiä kun me lähdetäänkin siihen, että hei, et sä oot ihan taitava tuossa tekniikassa ja kloussaamisessa ja prosesseissa, tuohan menee tosi hyvin, mutta lähdetäänkin rakentamaan tämä yhteyttä asiakkaaseen. Niin se on monelle semmoinen todella vaikea juttu, että miten hitto, miten, että kun mullahan on semmoinen myyjän rooli, että mä laitan semmoisen myyjän hatun oikein päälle, että enhän mä voi olla samanlainen ihminen kuin minä olen oikeasti vapaa-ajalla. Ja jos sä et ole samanlainen ihminen, mitä sinä olet vapaa-ajalla, niin minä asiakkaalla kyllä aistin sen, että nyt ei ole hirveän aito meininki. Hmm. Joo, näähän on niin kuin, tavallaan tullaan aika niin kuin back to the basics, että niin kuin ensinnäkin kohdataan, kun kohdataan ihmisiä, niin kohdataan ihmisiä ja sitten sen Joo. jälkeen rakennetaan. No miten sä sanoisit sitten, että jos me nyt kohdataan, niin nyt on ne myyntikikat siellä tai tekniikat, mutta että kuinka paljon se on sitten semmoista niin kuin, jollain tavalla niin kuin persuasion, miksi mä sanoisin tämän nyt niin kuin suomeksi, mutta että sä kommunikaatiolla niin kuin autat niitä oivaltamaan ja saat ne sun puolelle siinä, vai kuinka paljon se on sitten semmoista yhdessä rakentamista tavalla, että me päästään sinne myynnin lopputulokseen. No se on nimenomaan sitä yhdessä rakentamista ja kun kysymys ei nimenomaan ole siitä, että nyt mun pitää sut saada käännytettyä, että sinä ostat tämän tuotteen, vaan kysymys on sitä niin kuin aitoa yhteyden rakentamista. Ja jos me tässä onnistutaan, niin sen jälkeen meillä ei ole enää semmoista niin vahvaa myyjä-asiakasasetelmaa. Koska myyjä-asiakasasetelman tavallaan se haaste on siinä, että molemmat myy omaa tarinaansa ja vahvempi tarina voittaa. Eli nyt jos meidän lähtökohta siihen myyntiin on se, että minä haluan nyt jotenkin kääntää ja kikkailla tämän niin, että mä saan tämän asiakkaan ostamaan, niin tämähän on manipulointia. Ja mun mielestä myynnin ei pitäisi olla manipulointia. Ja jos me mennään tällä asetelmalla siihen myyntitilanteeseen, niin asiakas pyrkii myymään sulle syitä, miksi hän ei osta, sinä pyrit myymään hänelle syitä, miksi sinun kannattaisi ostaa, ja parempi tarina voittaa. Mutta se asetelma on tässä jo vähän niin kuin vääränlainen, jolloin me ollaan eri puolella. Eli me ei olla samalla puolella ratkaisemassa tätä ongelmaa, vaan tässä tämä niin kuin juttua, vaan tässä nyt on myyjä ja tässä on asiakas. Me ollaan eri puolilla. Kumpi voittaa? Ja huippumyynti on sitä, että me käännytäänkin samalle puolelle. Ja tämä tehdään sen yhteyden rakentamisen kautta, mutta kun tämä yhteyden rakentaminen, niin siellä on aika paljon syvyyttä, johtuen siitä, että taas päästään siihen alitajuntaan. Että vaikka teknisesti me tiedämme, miten yhteys rakennetaan, teknisesti yhteyden rakentaminen on esimerkiksi sitä, että sääntö numero 1, olen aidosti kiinnostunut muista. No mitä tämä sitten niin tarkoittaa? 2, sulla on kuuntelemisen taito, sulla on kyky kysyä kysymyksiä. Mutta näiden kaikki, nämä on teknisiä niin kuin taitoja, kommunikaatio, keskustelutaitoja. Mutta kun näiden taustalla on nyt sit se, että mitäs mun sisällä tapahtuu. Uskallanko minä olla aidosti kiinnostunut? Uskallanko mä kysyä kysymyksiä? Uskallanko mä olla siinä läsnä? Vai tuleeko mulla joku hillitön paine päälle? Ja täällä taustalla saattaa taas olla jotakin sabotaattoreita, jotka sabotoi sen meidän kommunikaation. Et vaikka me halutaan hyvää, niin joku mörkö nostaa päätänsä ja se kommunikaatio ei vaan niin kuin toimi kunnolla. Liittyykö tänne nyt sitä, sä sanoit, että missä sä toimit, missä ympäristössä sä toimit hyvin, niin että sulla on se paineensietokyky. Niin tavallaan nyt kun sä puhut tosta, että uskaltaako joku vähän niin kuin olla tässä tilanteessa, niin siellä on uskallatko sä antautua sille paineelle, niin onko tämä semmoista samaa painetta vai mitä painetta se on? Mitä meidän pitää niin kuin uskaltaa tehdä? No tämä on tavallaan vähän eri asia, että mulla, niin kuin mä sanoin, että mulla on hyvä paineensietokyky ja se oli se ainut paikka, mistä mä kykenin toimimaan, mutta mä en kykenyt toimimaan kunnolla silloin, kun ei ollut painetta ja tämä ei ole hirveän hyvä asetelma, vaan sulla pitää olla stressiä, että sä pystyt toimimaan. Ja nykyään onneksi
mun toimintamalli on erilainen ja mä oon päässyt tästä sabotaattorista tavallaan eroon, eli kyllä mä pyrin tekemään kaikkea työtä semmoisen ilon ja inspiraation kautta ja kepeyden kautta ja asiat ei ole niin älyttömän vakavia, vaan niin kuin kaikkeen tekemiseen on tullut kepeyttä. Ja jos mä huomaan, nyt se on kääntynyt itse asiassa ympäri, eli aikoinaan mulla oli pakko olla painetta, että sain tuloksia. Nyt jos mä huomaan, että mulla alkaa tulla painetta, niin sitten on jonkunnäköisen sisäisen keskustelun paikka, että mistä ihmeestä tämä paine tulee, että tämä ei ole niin kuin hyvä juttu, että en mä halua elää elämäni tämmöisessä paineessa. Eli se on kääntynyt täysin ympäri, että se miten minä olen aikoinaan myynyt ja kokenut myynnin, niin mä en ikinä haluaisi enää palata siihen, koska se malli, millä mä tein kyllä hyvää tulosta, mutta samaan aikaan oli ihan järkyttävän toksinen ja ei tehnyt minulle hirveän hyvää ihmisenä. Hmm. Tota, mä yritän ennen kuin mä haluaisin ehkä niin kuin kysyä tuossa niin kuin, myynnin kohdalta siinä tavalla, että myynti sitten liittyy paljon aina sit kuitenkin tuloksiin ja halutaan tehdä tuloksia ja sitten jos joku sanoo, että sisäisistä fiiliksistä ja vähän niin kuin tavallaan se, että tuloksia pitäisi saada, mutta sitten pitäisi olla yhteyttä siihen itseensä asiakkaaksi ja joku on silleen, että no, siis come on, nyt ne tulokset, aika monesti myynnissä puhutaan tuloksista ja näitä kasvua ja muuta, niin mitä sä koet, että ö, jos haluaa lähteä kehittämään sitä myyntiä ja tekee sitä muutosta, niin millä tavalla joko tämmöinen joku johtaja tai jos siellä on myyjiä tai myyjän pitää asettautua siihen, että se voisi päästä parempiin tuloksiin? Onko siihen joku semmoinen hyvä asetelma, mistä lähtee siihen niin kuin myynnin kehitykseen käsiksi? Kaikki meidän tulokset kaikessa elämässä, myynnissä, bisneksessä, ihmissuhteissa, kaikessa, niin tulee tämmöisen kaavan mukaan kuin ajattelu, tunne, toimintatulos. Eli tietynlainen ajattelu synnyttää tietynlaisen tunteen, se tietynlainen tunne synnyttää tietynlaista toimintaa tai toimimattomuutta, ja se johtaa jonkunnäköiseen tulokseen. Ja nyt jos meillä on se paine päällä ja semmoinen hillitön stressi, niin yleensä se menee siihen, että meidän niin kuin huomio kiinnittyy siihen toimintaan ja tulokseen. Eli nyt ei ole tuloksia, mitä haluaisin, kiinnitän kaiken huomiona tähän toimintaan ja tulokseen. No mitä silloin tapahtuu? Stressi vaan kasvaa. Kaikki tekeminen menee maailman puristamiseksi. Sen sijaan, jos me opittaisiin tässä kohtaa kiinnittämään huomioon, että okei, miten tämä tunne ja ajattelu, minkälaista ajattelua mulla on täällä taustalla? Mikä mun ajattelussa synnyttää tätä painetta? Mikä mun ajattelussa synnyttää sellaisen toiminnan, tai tunteen, joka johtaa toimintaan, joka ei taas synnytä tuloksia? Eli tämän kaavan ymmärtäminen, että tämä on niin kuin salaisuus kaikkien onnistumisten taustalla. Ja kun me käydään ymmärtämään tämä kaavaa, niin sen jälkeen me saadaan yhteys ensinnäkin itseemme ja me pystytään toimimaan paremmin niiden asiakkaiden kanssa. Ja tämä ei tarkoita sitä, että meillä ei pitäisi olla teknistä osaamista. Totta hitos pitää olla. Niin kuin mä sanoin, että myynnissä on 7 lainalaisuutta siinä teknisellä puolella, että miten tehdään tiettyjä asioita. Mutta jos se tulee semmoisesta väärästä paikasta, että nyt mun pitää prässätä kauppaa tai mun on pakko saada tämmöinen tulos tähän kuukauteen, niin voi olla, että sä teet sen tuloksen ja varmasti teetkin, mutta jos sä oot sillä mallilla tehnyt 5 vuotta, 6 vuotta, niin todennäköisyys on aika vahva, että on burnis päällä ja niin kun, tai ainakin sielu on kuollut. Ja me ei olla enää semmoisia ihmisiä, mitä me haluttaisiin olla. Mm. Joo, tuo Burniksen huomaaminen, niin se voi olla se helposti menee sinne, kun aletaan puristaa mailaan, mutta miten, koska nyt mitä mä kuulen, mä kysyn myynnistä nyt kysymyksiä, niin mä siis selvästi kuulen ihan erilaisia vastauksia, mitä mä oon ikinä keltään myynnin valmentajalta kuullut. Okei, vau. Että tavallaan, joo, mennään tiettyihin vaikka kommunikaatiotaitoihin ja ehkä puhutaan myös semmoista. No siis mulle ne on nimenomaan ollut niin kuin myyntitaktiikoita ja sitten semmoiseen itsehallintaa myös, että tavallaan jo mennään sinne omalle puolelle, mutta sä niin kuin heti jotenkin niin kuin
kaikki perustuu, sä ymmärrät, että se kaikki perustuu sinne ja sitten se heijastuu niihin tuloksiin. Niin Mm. miten niin kuin ihmiset, ketkä tulee sun luokse tai hakee valmennusta, niin yleisesti, miten ne niin kuin ottaa sen vastaan? Ymmärtääkö ne sitä alussa tarviiko siihen jonkun prosessi, että ne tajuu, että okei, tämä voi mennä näinkin. Et se mua kiinnostaa tässä. Ihmiset ja yritykset tulee asiakkaaksi. Meidän valmennusohjelmat totta kai tähtää siihen, että tehdään enemmän myyntiä ja tehdään liikevaihtoa. Ja se on se syy, miksi ihmiset tulee asiakkaaksi. Haluamme myydä enemmän, halutaan enemmän liikevaihtoa. Tai myyjä tulee, että haluaa menestyä, tai toimari tai omistaja tulee, että hei, nyt tämä firma pitäisi olla lentoon. Ja se on se lähtökohta, millä ihmiset tulevat asiakkaaksi, eli tarve onnistumiseen. Sitten yhtäkkiä, kun me jumpataan näitä juttuja, niin ihmistä tuleekin onnellisempia. Joka johtaa siihen, että me menestytään paremmin. Eli onko näin, että kun menestyt, sinusta tulee onnellinen, vai voisiko olla sittenkin näin päin, että jos olet onnellinen, menestyt helpommin? No niin, ja ehkä tämä on nyt, mistä se tulee se isoin kontrasti on, että yleensä se on, että joo, puhutaan siitä jokapäiväisestä onnellisuudesta, mutta sitten kun aletaan käytännön tasolla miettiä, niin se aina tulee siihen, että menestyt ja sitten sulla on jotakin ja menestyt ja Joo. sitten jotakin. Niin, Mä voin antaa hyvän esimerkin tässä. Meillä on semmoinen valmennusohjelma kuin kasvun kiihdyttämä. Ja tämä kasvun kiihdyttämä on 30 päivän ohjelma, mikä on käytännössä 4 viikon ohjelma yrityksille, ja se toimii niin, että yrityksen myyjät, mielellään markkinointi ja mielellään johto osallistuu kaikki siihen samaan aikaan. Me istutaan kerran viikossa alas webinaarin kautta, yleensä 1,5 tuntia, eli 4 kertaa. Sitten meillä on tietty malli, mitä me tehdään siinä viikkojen välillä. Ja nyt kun me viime vuonna siis me pilotoitiin tämä. Mä oon tehnyt tätä tosi kauan, mutta viime vuonna me pilotoitiin se niin, että meillä on selkeät moduulit, meillä on selkeä ohjelma, miten tämä menee. Ja nyt yhtiöt, kenen kanssa me ollaan tämä tehty, ja tämä määrä kasvaa koko aika, me ollaan joka kerta tehty käsittämättömiä myynnin kasvuja. Yhden yhtiön kanssa viime vuonna, joka on toiminut kymmeniä vuosia, niin kuin myynti on miljoonia vuodessa, me rikottiin kaikkien aikojen myyntiennätys. Ja nyt se, miten me se tehdään, ja tämä on se yllättävä ihmisille, niin me puhutaan kaikista muusta kuin myynnin tekniikasta. Me puhutaan sen 30 päivän aikana kyllä myös myynnin tekniikasta, että mitkä on prosessit, miten tämä tehdään. Mutta meidän ensimmäinen viikko alkaakin siitä, että okei, mitkä on meidän henkilökohtaiset tavoitteet, miksi me ollaan täällä, mitä me tehdään, mihin me halutaan meidän elämä viedä. Ja sitten me puhutaankin tavoitteista, että okei, mitkä on sun business-tavoitteet, mitkä on sun kasvun tavoitteet, mitä sä haluat kasvaa ihmisen, mitkä on sun hyvinvointi- ja terveystavoitteet, haluatko sä ihmissuhteisiin jotain muutosta, mitkä on sun henkilökohtaisen talouden tavoitteet, jolloin me saadaan vähän niin kuin syvyyttä tähän, että hei, mitä mä oikeasti haluan elämältäni. Sen jälkeen me rakennetaan heille toimintasuunnitelma, joka oikeasti toimii. Tämän jälkeen kakkosviikolla me mennään ohjelmointiin. Eli me sukelletaan siihen, että miten sut on ohjelmoitu, millaisia uskomuksia sulla on, jotka sabotoi sun tämän hetken bisnestä tai myyntiä tai tekemistä. Mennään aika diippeihin asioihin. Sitten kolmosviikolla mennään kommunikaatiotaitoihin, myyntitaitoihin, kykyyn rakentaa yhteys asiakkaan kanssa. Ja nelosviikolla mennäänkin arvoihin. Miten sun arvot näyttäytyy sun työssä? Mitä meidän pitää tehdä, että sun arvomaailma näyttäytyy paremmin, joka johtaa inspiraatioon eikä burnouttiin? No nyt tämä 4 viikon ohjelma, me puhuttiin niin kuin aika diipeistä asioista. Ja yhtäkkiä, kun me ollaan näitä juttuja jumpattu, mitkä ei liity millään tavalla kevyesti liittyy sen tekniikkaan, mitä me tehdään. Ja niin kuin patam, myynnit katon läpi. Joo, ja tossahan sä puhuit niin, että periaatteessa kolmosviikolla käydään vähän niin kuin kommunikaatio, ja ns. Tämmöisiä myyntitekniikoita Joo, tuodaan silloin yhden moduulin aikana, mutta tavallaan ihan eri tavalla kyllä. lähestytään sitä. No onko nämä sitten myös semmoisia yleisiä syitä, miksi ne yritykset ei kasva niin kuin odotetusti, että ne ei keskity näihin asioihin? Tai mitä on ne yleisimmät syyt, että jos yrityksellä on kovat kasvuhalut ja ne ei sitten pääsekään niihin tuloksiin, niin mitä siellä on niitä ongelmia? No, nyt on myös kysymys siitä, että, niin kuin, että mikä on se tuotepalvelu, millä kentällä me työskennellään, koska totta kai myös markkina
niin kuin markkina vaikuttaa ja mikä on markkinan tilanne. Tarvitaanko me rahoitusta, mikä on pankkien tilanne. Eli on niin kuin miljoona muuttujaa tavallaan kaiken taustalla. Eli me ei voida niin kuin suoraan sanoa, että mikä on se juttu, että yritykset menestyvät, koska on paljon muuttujia. Mutta se, mikä on tämmöinen yleismaailmallinen sääntö, on niin kuin, että everything rises and falls on leadership. Eli kaikki laskee ja nousee johtajuuteen. Ja nyt johtajuus on ensinnäkin sitä, että tietyssä asemassa, miten me johdamme muita ihmisiä, mutta ennen kaikkea kuinka me johdamme itseämme. Ja mun mielestä johtajuudessa on niin kuin kaksi hyvää määritelmää, mikä tekee huippujohtajasta huippujohtajan. Ensimmäinen on se, että huippujohtaja saa muut ihmiset tekemään asioita vapaaehtoisesti, mitä he eivät tekisi ilman tätä johtajaa. Painosana vapaaehtoisesti. Eli hyvä johtaja ei johda työnantajan direktio-oikeuksilla, vaan se kykenee johtamaan ihmisiä. Eli se saa ihmiset tekemään vapaaehtoisesti asioita, mitä he eivät kykenisi tekemään ilman sitä liideriä. Ja tämä tarkoittaa myös itseensä, että sä pystyt itseäsi johtamaan niin, että sä johdat itseäsi inspiraation kautta. Toinen määritelmä johtajalle on se, että johtaja kykenee näkemään jotakin, mitä ympäristö ei näe. Ja vaikka ympäristö vetäisi meitä alaspäin, niin se johtaja ei mene sen ympäristön mukana, vaan johtaja pystyy näkemään jotakin, mitä ei ole vielä olemassa. Ja hän kykenee uskomaan siihen, että on mahdollista saavuttaa. Ja nyt pitkä vastaus sun kysymykseen. Markkina tekee, mitä markkina tekee. On miljoona muuttujaa niin kuin yritystoiminnassa, mitkä vaikuttaa meidän yritystoimintaan. Ja me ei olla kontrollissa niistä. Me ei vaan voida olla kontrollissa. Silti me ollaan vastuussa kaikesta. Ja nyt asiat, mihin me voidaan vaikuttaa, on esimerkiksi tämä johtajuus. Miten me johdamme niin kuin ihmisiä, miten me johdetaan itseemme, millainen toimintasuunnitelma malli meillä on, että me voidaan reagoida mahdollisiin riskeihin, miten me voidaan reagoida, jos markkina dyykkaa. Ja nämä on ne todelliset jutut siellä tavallaan onnistumista ja menestymisen taustalla. Mm. Oh. Tämä on aika tyhjentäviä vastauksia sulla koko että niinku päästään niinku, että näin se asia on, että ei tuu niinku, ei tuu joo. No, mä voisin vielä semmoisen kysymyksen kysyä, että sitten kun nyt halutaan, jos puhutaan siitä kasvusta, niin halutaan päästä sinne kasvuun ja sitten johtaja, niin kuin nyt sanoitkin, että se on niin kuin isossa roolissa sille, että se tuo sitä motivaatiota, saa ne muut yksilöt ja työntekijät onnistumaan. Niin miten nyt yritys tai sanotaanko se johtaja kasvattaa sitä liiketoimintaa ja sitä tekemistä ilman, että ne palaa sitten itse loppuun, ilman, että ne tulee se bönäri. Mitä niiden pitää ottaa huomioon? Suurin haaste on arvopohjainen tekeminen. Ihmiset luulevat tietävänsä oman arvomaailmansa. Ja kun me tehdään vaikka tämmöisiä arvotestejä meidän asiakkaille, tai monesti kysytään, että osaatko sanoa sun arvot, että mitkä on sun arvot. Ja tosi monesti tulee, no mun arvona ykkösen on perhe, sitten on vapaus, ja joku osaa vielä niin kuin kolmannenkin ehkä mainita. Ja sitten kun me tehdään arvotesti, eli me mittaroidaan, että no mitkä ne arvot ihan oikeasti on, ja minkä mukaan sinä elät, koska arvot eivät ole asioita, jotka on niin kuin kivoja, vaan arvot tarkoittaa, että miten sinä elät elämääsi. Ja sitten kun me tehdään tämmöinen arvotesti, niin me löydetään ne todelliset arvot. Ja sitten kun me kysytään, että no mites tämä arvomaailma, mikä täältä nyt nousi, mitkä on sulle tärkeitä, oikeasti tärkeitä asioita niin kuin yksilötasolla, miten nämä näyttäytyy sun tekemisessä? Miten nämä näyttäytyy sun työyhteisössä? Miten sä pystyt niin kun, viemään näitä itse eteenpäin, että sun arvomaailma näkyy sun tekemisessä ja tukeeko se työyhteisö tätä? Ja monesti kun me tätä käydään jumppaamaan, niin vaikka me tehdään täsmälleen samoja asioita, me sanotetaan asioita eri tavalla, me käyttäydytään vähän eri tavalla meidän arvomaailman mukaisesti, ja yhtä äkkiä se kasvu ei olekaan enää stressaavaa sillä tavalla, että se stressi johtaa sinne burnouttiin, vaan se on enemmän tämmöinen niin kuin inspiraation kautta. Me koemme inspiraatiota siinä tekemisessä. Mulla on tosi vahva väittämä, ja
tämä nyt ei ole näin mustavalkoinen, mutta ei burnoutit johdu liiasta työn tekemisestä, vaan burnoutit johtuu siitä, että me tehdään liikaa asioita, mitkä ei ole meidän arvomaailman mukaisia. Ja nyt meille tulee arvoristiriitoja. Esimerkki. Ja arvoristiriidat, mä en tarkoita nyt, että olisi huonoja arvoja, vaan mä tarkoitan, että meillä saattaa olla arvoristiriitoja meidän, niin kuin siihen asemaan liittyen, jolloin meidän pitää jumpata meidän arvomaailmaa. Klassinen esimerkki, yrittäjä, niin kuin joka haluaa kasvaa, mutta hänen ykkösarvo on vaikka turvallisuus. Hänen arvomaailmassa turvallisuus on tärkeää. Kakkosarvo saattaa olla vapaus. Jäätävää ristiriita. Molemmat hienoja arvoja, mutta aikamoinen ristiriita. Että okei, miten mä voin olla vapaa, miten mä voin viedä tämän bisneksen niin kuin eteenpäin, jos mun pitää olla aina turvassa. Ja sitten kun me käydään näitä jumppaamaan, että okei, miten me saadaan nämä toimimaan yhteen, miten nyt jatkossa me tehdään päätöksiä meidän arvomaailmaan pohjautuen, että meillä on hyvä olla, että meillä on semmoinen tunne, että mä teen jotain arvokasta, tärkeää, mulla on inspiraatio, koska mun arvot näkyy tässä tekemisessä. Niin yhtäkkiä se tunnemaailma muuttuu sen tekemisen taustalla. Ja kun tunnemaailma muuttuu, meidän toiminta muuttuu, jota kautta tulee parempia tuloksia. Olipa pitkä vastaus, mutta saitko kiinni? Sain kiinni ja olen samaa mieltä myös tuosta niin bönärijutusta siinä mielessä, että mikä se ristiriita on, niin silloin sä vaan painat töitä, mutta silloin sä vielä taistelet sen lisäksi itseä vastaan niin kuin siellä sisällä. Niin sehän on Joo, niin kuin se kuluttava elementti. Ja miten Bob Proctor on sanonut, että work is not for you, you are not for the work, but the work is for you. juuri näin. Ja sitten, että you are not getting paid by the work, but the service you provide. Niin tavallaan Juuri näin. Kyllä. no. No hei, viimeisenä voitaisiin ottaa vielä vähän se, jos haluat kertoa. Nyt on uusia muutoksia tapahtuu. Teillä on nämä valmennuskokonaisuudet pilotoitu. Siellä on jo niin kuin, saatu tuloksia ja nyt ne tuodaan niin kuin, markkinoille. Niin mitä niin kuin, tässä sun yritystoiminnassa, mitä tapahtuu nyt uutta? Nyt ajatellaan, että jos sä sanot, niin kukaan nyt ei ole näistä vielä kuullut, että millä tavalla sä haluat tuoda ne esille. Ja miten nyt kun nämä uudet jutut on tullut, miten se on niin kuin, muuttanut sun toimintaa tässä niin kuin yritystoiminnassa nyt tällä hetkellä? Tai miten se käytännössä nyt on näyttäytynyt sullakin työssä? No, me ehkä skaalataan meidän tekemistä, mutta tavallaan jälleen kerran ehkä syvempi vastaus. Rakennetaan siis valmennusyhtiötä. Se on meidän liiketoiminta. Meillä on valmennusyhtiö. Ja me trademarkataan parhaillaan 3 eri valmennuskokonaisuutta. Yksi valmennuskokonaisuus on nimenomaan tämä coachaus ja mentorointi, eli yrittäjäjohtajan coachaus ja mentorointi. Sitten on tämä kasvun kiihdyttämä, mistä ollaan puhuttu aiemminkin, ja sitten meillä on myynnin valmennus. Mutta tässä on diipimpi juttu mulle henkilötasolla. Ja se diipimpi juttu on se, että mulle kysymys ei ole tässä valmennusliiketoiminnassa päämäärästä tai tavoitteesta. Eli jos me onnistutaan siinä, mitä mä haluan tehdä, niin se tarkoittaa, että tämä valmennusfirma tulee kasvamaan, mikä tarkoittaa sitä, että me tulemme yhteisesti menestymään tämän niin kuin yhtiön kanssa. Mutta se ei ole se päämäärä, mistä mä haen energian, kun me nyt rakennetaan tätä, vaan se juttu on siinä, että nämä on hiton tärkeitä asioita. Ja kun mä oon itse näiden asioiden kanssa kipuillut kymmeniä vuosia yritysurani niin kuin alussa, niin mä haluan, niin kuin, että me saadaan rakennettua semmoinen malli ja liiketoiminta, että me voidaan ravisuttaa esimerkiksi sitä myynnin maailmaa. Me voidaan aidosti auttaa ihmisiä niin kuin ajattelemaan tämä myynti eri tavalla ja sitä kautta tekemään erilaista tulosta. Mutta vastaus kysymykseesi tulee 3 trademarkattua valmennuskokonaisuutta alkuun. Meillä on useampia valmentajia, alkuun suurin osa pääkaupunkiseudulla, myös Itä-Suomesta taitaa tulla pari. Ja me halutaan ravisuttaa yritysvalmennuskenttää sillä, että me tuodaan syvyyttä sinne, me tuodaan inhimillisyyttä sinne. Me niin kuin, hitto, miten mä tämän sanottaisin?
Me halutaan rakentaa pysyviä malleja, jotka pohjautuu ihmisyyteen eikä temppuihin. Ja näiden varmaan niin kuin juttujen merkitys korostuu sillä, että nyt mitä niin kuin teknologisia juttuja, puhutaan vaikka tekoälystä, että millä tavalla sitä hyödynnetään, niin sitä, okei, sitä voidaan käyttää hyödyksi tässä, mutta siellä on se vaarana, että vähän niin kuin myös sen tapainen viestintä, vaan se tehokkuudella aina mennään eteenpäin, niin sitten meillä jääkin se ihmisyys pois. Ja sitten Joo. vielä näiden temppujen lisäksi ihmetellään vielä enemmän, että miksi asiat ei toimi ja miksi kaikki on tasapaksua ja tämmöistä. Ja mä vihaan noita myyjiä ja muita, mutta että siellä on suurimmalta osalta puuttunut se niin kuin, ihmiskontakti ylipäänsä. Joo, ja puhutaanko hetki tekoälystä, mikä ei liity ehkä nyt Joo, tähän. no Joo, niin. koska tämä on kiinnostava. Tämä on maailma, missä mä oon kanssa aika syvällä. Mä näen semmoisen maailman, mä en tiedä onko tämä 100 vuotta, 50 vuotta, 100 vuotta, paljon tässä menee. Mutta ihmisiä ei tarvita enää työn tekemiseen. Eli tekoäly, robotiikka, niin me mennään siihen pisteeseen, että ne tekee kaiken duunin meidän puolesta. Ja sitten ihmisethän sanoo, että tulee uusia työpaikkoja, että miten sinä käytät sitä tekoälyä. Kyllä, mutta kun me mennään tarpeeksi pitkälle, niin se tekee kaiken sinun puolesta. Et meillä on tyyppejä, jotka suunnittelee, miten tätä tekoälyä käytetään, mutta se tekoäly itsessään suunnittelee itse itseään ja on paljon fiksumpi kuin me, joka johtaa siihen, että ihmiskunta avaruusmatkailee, asuu ehkä siellä Marsissa, missä ikinä, mutta me tullaan näkemään niin kuin valtavia loikkauksia. Kysymys kuuluu, miten me arvotamme ihmiset, jos meidän ei tarvitse tehdä työtä, jolloin raha menettää arvonsa. Me ei voida arvottaa ihmisiä enää sen perusteella, että minkälaista arvoa sinä tuot yhteiskuntaan, eli yksinkertaisemmin sanottuna, mitä työtä sinä teet ja miten arvokasta se työ on, mitä ongelmia se ratkaisee, ja siitä me arvotetaan sut antamalla sulle palkkaa. Tai paljon sä myyt jotain tuotteita, siitä sinulle maksetaan korvaus, koska sä oot luonut jonkunnäköistä arvoa. Niin tätä ei tule enää olemaan jossain kohtaa. Niin kuin et siihen tämä menee. Miten me arvotetaan ihmiset? Että jos raha menettää merkityksensä, koska sillä me ei voida enää arvottaa ketään, ja tekoäly, robotiikka tekee sen kaiken suorittavan duunin, niin ihminen todennäköisesti, ja tämä on nyt niin kuin aika science fiction juttua, mutta mä uskon jollain tasolla tähän, ja mä en tiedä aikajana, onko se nyt 100 vuotta vai 1000 vuotta, mutta ihminen palaa siihen, mistä me ollaan lähdetty. Eli tämmöinen metsästäjäkeräilijä, tutkimusmatkailija. Mutta me tutkitaankin ehkä muita galakseja, aurinkokuntia. Me asutetaan tuolla jossain niin kuin ihan eri paikassa, ää, niin kuin, tai rakennetaan ihmiskuntaa. Ja tämä on mun mielestä ihan järkyttävän kiinnostava ajatus niin kuin pohtia, että mikä tekee ihmisestä ylipäänsä arvokkaan. Ja tässä nyt on pitkä aasinsilta siihen myyntiin ja arvokkuuteen ja kaikkeen tämmöiseen, koska ihmiset kokevat oman arvokkuutensa siitä, mitä he tekevät. Ja tämä on aina päälle liimattua. Ja jos meidän arvokkuuden tunne tulee siitä, että olenko hyvä myynnissä, onko minulla paljon rahaa, niin me ollaan annettu sille rahalle sellainen merkitys, mikä ei rahalle kuulu. Vaan se arvokkuus, ihmisen arvo tulee jostain ihan muusta kuin siitä, että oletko sinä menestynyt jossakin liiketoiminnassa tai myynnissä. Nyt oli kyllä niin korkealentoista, että tämä ehkä kannattaa leikata pois. Tai sitten tästä tuli just hauska pätkä. Katsotaan, katsotaan.